No olen Eira Lehtonen ja 30 vuotta tein betonielementtejä ja 5 vuotta olin maalarinakin välillä ja työstäni tykännyt. 85 aloitin. No äiti oli raanakuskina Mälikkälässä ja sai mut houkuteltua. Siitä se sitten jatkui. Sitten tuli radio-ohjattavat nosturit, mutta sitten tultiin alas. Ja siihen aikaan Lohja omisti Semerän, niin se koulutti meidät kaiken näköisen raudoittamiset ja sun muut tekemään sitten. No se oli sitten täällä 2000-luvun 2007, kun Seinälevyn tehdas, kun mä olin siellä sitten, kun Semerät oli loppunut, niin se lopetettiin ja ei oikein ollut Tonnalan töitä, niin lähdin sitten aikuismaalarikurssilla. No, kiva työtä sekin oli, mutta mä en oikein tykännyt, kun piti välillä ties mihin ajella, enkä enää oikein. Nuorempaa olisi mennyt. Mut sitten kuulin, että tulee tonne, onko se nyt Urusvuorta siellä lentokentän lähellä, niin uusi elementtitehdas, niin minä sinne heti kyselemään. Ja pääsin ja siellä olin sitten loppuajan. Sitten tuli vaan, että kun on tämmönen nivelsairas, niin lonkka petti niin pahasti, että joutuisin tekonivelleikkaukseen. Ja sitten ne pisti mut eläkkeelle. Oli silloin sit 61-vuotias. No sehän oli sit taas helppoa raanakuskihomma, kun siellä aamuvuorossa tietysti oli, kun kivet purettiin pois, mutta kun siellä näytettiin nyt nosta nyt, mitä sai tehdä. Liikutettiin kurajassikkaa ja... Mut sit se olikin, kun ruvettiin tekemään elementtejä, niin ensiksi siivota se kaatopaikka peti purkarin jäljiltä ja sitten vaan siitä rakentamaan piirustuksen mukaista. Ja sinne kaikki tartunnat ja sähköt ja mitä sitten tarvittiin. Ja betoni. Itse sitä ajettiin, sitten aina oli niin kuin parin kanssa tehtiin, että toinen ohjasi raanaa, toinen päästi jassikasta kurat ja levitettiin, vibrattiin tai rytettiin ja siihen vaan villaa ja rautaa ja taas tartuntaa ja sähköä ja semmoista, että pintamiehet oli erikseen. Et niitä ei tarvinnut. Kyllä pinnat valettiin, kyllä me naisetkin. No mukavia työkavereja kyllä ja on muutamat säilynyt ihan ystävinäkin. Kyllä siellä huuli lensi välillä, vähän äijien kanssa oli vähän rasvasempaa ja se oli niin semmoista reilu runskia porukkaa, ei siellä nipotettu, kun raskasta ja likasta työtä tehtiin. Et kyllä joka aamu mielellään töihin meni. Työsuojelusta täytyy sanoa, että siitä kun mä oon 85 aloittanut, niin oli se aika lenkkitosut jalat siellä hallissa, vaan porukka hyppi. Yhdet haalarit sait kerran vuodessa. Et kyllä niin kuin kaikki, se on mennyt oikein hyvään. Ja on niitä rajoja vähän. No rakennusala on kyllä mielenkiintoinen työnä. Siinä näkee niin kuin työn jäljen, kun se valmistuu. Et se on, kyllä mä kun olin 11 vuotta ennen Kestilän ompelia, sitä samaa saumaa vedät 8 tuntia päivässä, niin että tässä kun sen elementinkin sä rakensit sen päivässä, niin se oli aina, no niin, nyt
tulee ja sitten kun siinäkin niinku ajatus mukana, tarkka totta kai, kun kaikki pitää millilleen mitata ja olla, niin siinä menee se aika niin ja mä tykkäsin. Mulle se oli mielenkiintoinen. Niin, yksi tärkeä. Olin Suomen ensimmäinen nainen, kun sai tuotealalta ammattipassin. Että kiinnostusta riitti loppuun asti. Ja me turkulaiset oltiin ensimmäisiä, että oliko Tampereen porukka kuukauden myöhässä. Mä olin ainoa nainen ensimmäisessäkin. Työkaverit sitten kun osastoon että lisää tarvitaan hallitukseen porukkaa, niin ehdottivat, pyysivät, että tulee nyt. Siitä se lähti. Koska kävin kyllä kaikissa noissa tapahtumissa ja tilaisuuksissa mukana aina, että sillain niin kuin olin kiinnostunut. Ja vieläkin olen hallituksessa. Se on, ja siitä on tullut, siellä on niin paljon niitä ihan kun on koko työuran tuntenut ihmisiä ja siitä on tullut semmoinen yhteisö tavallaan, että niitä on kiva kerran kuusi nähdä. No valtavan kivoja nämä ihan Rakennusliiton kesäpäiväreissut ja tämmöiset. Oli paljon ja sitten oli osastolomia, joulujuhlia, jotain retkiä tehtiin, teattereissa käyty ja paljon semmoista ihan. Ja koulutuksia kanssa ollut monta lajia. Siikarannas ja Kyrpylöissä. No nyt on vissiin vähentynyt tämmöisiä, ja huomaa ainakin, että nämä niin kuin Turussakin kesäpäivillä porukka on vähentynyt. Ei ole niin, nuoret ei ole niin halukkaan ja vanhemmat ei enää jaksa. Et joskushan oltiin joka paikassa isoilla porukoilla. Meidän osaston oma tämä laivaristeilykin, niin ei enää, ennen meitä oli siellä melkein kaikki. Ja nyt ei enää kuin muutama lähtee. Semera-aikana oli ja Lohja-aikana oli semmosia, että kerrankin meillä oli siellä tehtaan pihalla lauantaipäivä, semmoinen kisailupäivä koko perheille, että oli lapsille ja kaikki. Heitettiin saapasta ja tikkaa ja monenlaista niin kuin järjestetty ja koko perheet niin kuin mukaan. Sitten oli omia porukoja niin kuin työmaalta kokosivat, että hei mennään porukalla keilaamaan ja tämmöisiä. Mälikkäläisen Meerahan rakensi sinne kuoshallinkin silloin, että sai pelata. Kyllä niitä, jos vaan halu oli mennä. Ja noissa käytiin naisten kympillä Helsingissä ja sitten taas Rakennusliitto, täällä oltiin Vitosella ja kovasti liikuttiin. Ja kaikki, täällähän meillä oli kankaanpainannat ja monennäköistä. Aikoinaan silloin kun naisjaosto vielä oli. Niin. Sitten meillä käytiin välillä tuolla kisakeskuksessakin, siellä mökki vuokrattiin ja järjestettyä liikuntaa ja saunoillat. Ja sitten oli eri kaupunkien kanssa naistapaamisia. Ne oli ihan kivoja. Tässä Tampereet, Jyväskylät, missä me vierailtiin. Niin semmoista kivaa, vähän niin kuin alan yhteenkuuluvuutta. No kyllä tämmönen ihan hyvä, mukava yhteishenki. Ja niin kuin ollaan tuolla laivallakin, että missä on eri osastoista, niin kaikki on niin kuin samaa. Ja sillä lailla, että on ollut kiva niin kuin tutustua koko alan ihmisiin. Niin kuin ne oli sitten sellaisia, kun oli näitä
kesäpäiviä, talvipäiviä, niin kuin, missä oli niin kuin kaikki sitten, kaikki osastojat. Et naisten kanssa meillä oli vaan niin kuin naiset. Et no siinä Tampereen lähellä, kun siellä oli paljon naisia töissä, ja tuli aina iso porukka. Et niiden kanssa se oli niin kuin siinä pidettiin vaan naisten kanssa ja tuolla oltiin Lahdessakin. Mut muuten ne meni niin kuin näiden kanssa sitten näillä kesäpäivillä ja näissä. Ja sit toi joulujuhlaristeily koko pis kaikki jo. No kyllä täytyy sanoa, että viime vuosi oli mielenkiintoinen vuosi mulla. Kun 94 tuli 40 vuotta, kokosi siihen vähän historiikkiä. Luin 40 vuoden pöytäkirjat ja tein muistiinpanoja. Ja sitä ennen sain vielä luettavakseni Itä-Harjun Semeran työmaa-pöytäkirjat, että mitä silloin 60-luvulla on ollut tämä, kun ne on aloittaneet elementtirakentamisen ja työolot. Se oli todella mielenkiintoinen homma. Vuosia joskus lukenut semmoisen kirjan kuin Ruolan Vähät pojat elementissä, kun ne toi elementtirakentamiseen Suomeen ja Turkuun Espäsen tehtaan. No sitten metsästi sitä kirjaa, mutta sain lainaksi, niin sain siitä sitten, että kun niillähän oli rakennusfirma niin kuin, ja sitten kun tiilestä muurattiin kerrostalot kaikki ja se oli hidasta touhua ja kallista, että kun ne oli Saksassa, ne oli Pariisissa, jossain kolmanneskin maassa, eikä Ruotsi ollut, tehtiin elementtejä tutustumassa ja toivat sen tänne. No, ensimmäiset väliseinä elementit, kun ne teki, niin oli itäisellä Pitkänkadun kerrostalolla, niin kadulla valoivat. Sitten ne rakensi Itä-Harjulle sen tehtaan sitten sinne. Mut kovin niillä oli, siis kaupungit kaikki vastusti, mut saivat tahtonsa läpi ja siitähän tänne tuli, oliko se sitten 60 ihan alus 9 elementtitehdas Turkuun. Mut kun ajattelee, että kaikki lähiöt on tehty silloin äkkiä pystyyn. Se on ollut mulle jotenkin semmoinen itsestäänselvyysasia, että kun töissä käyn, niin sitten kuulutaan ja sitä kautta, no en ole tarvinnut, mutta et saa niinku tukia, jos on ongelmatilanteen ja apua ja kyllähän ne niinku pitää meidän niinku työehdot kaikista huolta ja vaarin ja että on semmoinen turva. Mun osa niinku, että se on tärkeä kuuluu.